No niin, onko Katri valmiina? Täällä on. Mikä on tämmöisessä pimennossa täällä? En mä näe mitään, mä koko ajan silleen lukulla sun tarvitaan. Kaksi tekniikan ihmelasta täällä. Ollaan Katrin kanssa tehty, siis tehtiin tunnin podcasti aivan hikisenä täällä. Siis näin on taas pienessä kopissa. Nyt Katri tuolla kattelee lunttilapulta, että miten tää tallennetaan. Että jos tää joudutaan tunti ottaa uusiksi, niin mä sanoin, että ei, en kestä. Hei, nyt on toinen Pentu Q&A-jakso katsottavissa Mustina Mirrin YouTube-kanavalta. Ja meillä on siellä asiantuntija Janika vastaamassa teidän kysymyksiin. Ja mukana on myös meidän ihana pikku Pentu Marlon. Menkää katsomaan. Ja tässä tokassa jaksossa on aiheena koiranpennun kotiutuminen sekä koulutus. Ja siellä on meidän asiantuntija Janika, joka vastaa teidän seuraajien lähettämiin todella hyviin kysymyksiin. Ja siellä on tosi hyviä vinkkejä varmasti teille kaikille, jotka olette hommaamassa koiranpentua itsellenne. Joten menkää ihmeessä tsekkaamaan. Herranjesta! Herranjesta! Se on Kosa! Kuka sinulla on, että sieltä tuli jäästä? Tää on Siltsu!